Ja oikein paljon tervetuloa arvon pelikansa pelailujen pariin, ennen kaikkea striimipelailujen pariin. Mun nimi on Merkur, tänään jatketaan Deadly Premonition 2. On maanantai-päivä kello 9:10 tässä videopelissä. Oikeasti on maanantai-päivä, se on 15:45. Mennään juttelemaan tänne, koska meidän tehtävä käskee mennä tänne. Siis oli ihan kivalla, eihän se ollut kuin viikko, ettei se nyt silleen kerkeä oikein niinku rekisteröimäänkään sitä, että on lomalla, mutta ihan silleen jees, ihan jees kyllä. Nyt viikonloppu tosiaan Helsingissä sitten. Hey there. Helsingissä vietettiin. Se oli mun mielestä tosi kiva. From the FBI I've been hearing so much about. Joo, mun pitää tehdä jossain vaiheessa. Melvin Woods. Pitää ehdottomasti jossain vaiheessa tehdä. Siis haluan tehdä, mutta kun ei oikein aikaa ollut vaan taas tehdä. FBI Special Agent Francis York Morgan. But call me York if you can. Please, call me York. That's what everyone calls me. Huh? Well, all right. Mr. York. How's that sound? Fine by me. I'm sure you figured this out, but our town's a small one. Rasahtaa herkullisesti tuo. Yeah. Pitääkö Folks oikeasti are already ottaa busy spreading gossip about how some mun pelata FBI peliä ja agents come to syödä. town. Koska siis minähän syön mielelläni syön kyllä maissikakkuja, koska ne on hyviä. DC, LA, or New York? Anywho, in the city, it's normal not to know who your neighbor is. Fella who moves in next to you could cook up a dozen folks in his backyard and no one would bat an eye. That's the city for you. Now, I never lived in one myself, but I visited them a few times, so I know what it's like. All pigs must die in the city of wolves. Oho. Yeah! Now, does that sound badass or what? I bet you'd... Hey! I know, CLG. I'm just trying to make a little small talk, that's all. Anywho, round these parts, everyone knows each other's name. So lots of folks get leery when they see an étranger like you, and since it's my duty to protect the town, I thought I'd stop by and say hello. Zach, it looks like this sheriff is quite the happy-go-lucky type. Happy-go-lucky. A clear indication of just how peaceful Kaikki this hämmentyy, town is. Melvin, York about the juttelee Lee kanssa. Clarkson I case. knew you were here for that case. Can't put one past the FBI. So they even got eyes on the smallest of towns like us, huh? Mitäs fingerbangää meitä koko ajan? Our world Käsin. is Jampele kanssa filled tervehdys, with hei. information, and it's all within their grasp. FBI, the Federal Bureau of Investigation. Hämmentävä. The Lee Clarkson case is connected to a top-secret case that we've... I know. If you're fixing to take the lead, then go right ahead. Ei ollut I'm kova just the duuni humble ottaa tässä. sheriff of a tiny little town. My jobs are to stop my neighbors from beating the piss out of each other and listen to old folks complain. Honestly, this whole murder case has been weighing me down. So I'm gonna give you my full cooperation. Mr. Special Agent, sir. Mikä se hahmon nimi oli ykkösessä, siis se Well, sheriffi? Zach, that was anticlimactic. Se oli Emily, sitten tuli I didn't even get Thomas to use ja my sitten secret oli... weapon. Niin se jopa pisti vastaankin pikkasen. Melvin, there's a Vastaankin cold pikkasen storage tuosta warehouse on the southern Yorkin. end of town, isn't there? Ei se I'd mikä like to Harry get ole. permission Ei to se enter ole. it. Say what? You want to see where the body's being kept, right? Oh, Mikä I se? get it George, now. kiitos, joo. Miten voi Lisa's unohtaa body. George? Yeah. Käsittämätöntä. That's what I call a special agent. Lopeta niiden You sormien already kanssa figured räplääminen that siinä nyt much ja out. hämmentää. Se pikkutyttö se on hänen tyttärensä. But Melvinin tytär. I'm not too sure that going down there at this point is Kumikorva really tuossa gonna help mikit much. sisällä, niin voi niitä sitten You know? lipatella roiskus maiskiskakkuja. Jos sä ostat mulle sellaiset, ne on missä aika kalliit. Niin. That's incredible. I don't believe this. Amazing. Did you hear that, Zach? They put the body in a cold storage warehouse. This is fantastic. Insanely fantastic. Really? Well, how about that? Well, all right then. Jotenkin pelataan, I'll head on down to the warehouse yrittäisi ahead kaivaa, of mutta you siis vähän and make sellaista, sure we tulee get tosi permission lähelle, to niin se on search vähän it. tällaista... Sounds good.
The management company only keeps the warehouse open during certain hours, so you'll have to come during those hours. I ain't looking to create any further disturbances. So be on time. Got it? On it. Come on, let's roll, CLG. CLG. I'm gonna walk home, Daddy. I still got another stop to make. Oh, if you say so, sweetie. She's Yes. a real sharp one, as you can see. So I try to stay Hyvä out of her protskulahti, way. kun tekee fyysistä hommaa. Pitää tutkia, Well, tutkia alright niitä then, juomia, York. jos löytyisi joku hyvä. I'll see you at the warehouse. Eikö noissa proteiinijuomissa myös aika paljon sitten on just niinku ehkä, ei nyt haitallisia, mutta myös niinku sokereita ja kaikkea sellaisia vähän. Siis nyrkkisääntöhän se on ilmeisestikin ihan jopa silleen niinku normaalisti kuntoilevalle ihmiselle, että siis 10 verran proteiinia päivässä. On sitten mistä tahansa, niin se on ihan riittävä määrä kyllä vissiin. Näin olen kuullut ainakin monien ravitsemusterapeuttien suusta. Niin, siis yksi mikä on siis ihan oikeasti kyllä varmasti, jos miettii niin just jotain niin suurkaupungin ja pikkukaupungin eroa. Että onhan se nyt sanomatta, ja siis sama pätee esimerkiksi, me ollaan katsottu nyt niin kuin Stranger Thingsia, niin varsinkin siinä ekalla kaudella siinä, jos joku kaupunkilainen pienessä kaupungissa tapetaan, niin onhan se monella tapaa todella paljon henkilökohtaisempi se, että koska monesti pienissä yhteisöissä kuitenkin jengi tuntee toisensa, kaikki tietää kaikki. Niin se, että joku sieltä sitten kuolee tai tapetaan nimenomaan niin onhan se tosi sellainen niin kuin eri tavalla kolahtaa kuin se, että jossain isossa kaupungissa. Hey, you. Jos et ole mitään kilpatason superatleetti, niin ei tarvi lisää protskua. Joo, siis kyllä. Niistä tulee vaan rasvaa, jos et oikeasti tarvi. Se on joo, kyllä. Käyttämätön proteiini kropassa muuttuu vissiin kyllä rasvaksi sitten, mutta just joku raajuusto You jonnekin, ain't niin secretly cutting kids up and sticking them into jars while you work as an Toimii FBI ihan hyvin agent kyllä. on the surface, are you? Or using your FBI connections to sell kids to child trafficking organizations? What the? näin. I've arrested people who've done both, but I've never engaged Joo, in pitää either of ruveta those tappaa isommassa activities kaupungissa myself. just tää. Of course, I have imagined doing such things in order to learn more about the psychology of the criminals I deal with. It was just a joke. Why are you getting all serious? Mikä tuo näyttää? And don't tell me what you imagine. Or else I'll get scared of you for real. Hey, can I come with you? Why? Eli mikään himohureili ole enkä sali-ihmisiä. Mieluummin tekee tuommoista duunia, että tarvii erikseen mihinkään mennä reenalle. Itellä ei tuota massaa paljon ole, sitäkin on hyvä saada lisää. Mut siis joo, proteiini, niin varmaan se on se Besides, I'm kind of worried kämmenen about verran. my daddy. päivässä ruuassa, niin se olisi kyllä ihan niinku riittävä kyllä. Oppis syömään uudestaan puuroa. Se oli hyvä, kun se vetäisi ennen töitä ja sitten vähän marjoi vaikka raajuustoa. Siis silloin, kun kanssa itse kävi salilla. Nyt mä sanon sen taas, mä oon tosi lähellä, että mä aloitan taas. Mä oon mä tarvin sen viimeisen. Se, että niinku, jos yhtäkkiä vaikka niinku koko chatti rupeisi haukkuu mua läskiksi, niin se saattaisi olla sellainen viimeinen kattilan kaata ja kupin kaata ja sitten mä lähtisin salille ihan vaan kostoksi. Mutta joo, silloin tuli syötyä paljon puuroa ja raajuustoa siinä ja marjakastiketta tai sellaista soppaa. Ja se oli kyllä tosi hyvä kyllä. Ja taas on 2 tonnin BT, ei saatana, ei oo. Skajalla on viitellä no ilkeä! Whatever you like. Voi vaan haukkua This is heti America, sieltä. land of the free. Ihan käsittämätöntä. But I have one Mä otan ihan condition. maissikakun palasen tässä vaiheessa. What condition? Don't ask me about Zach. It's a private matter. Niin, älä kysellä lapsi. Zach, it feels like she's carrying something with her. Kaikki ruokainen, mutta kaurapuuroa kevätkääryllä ei pysty syömään. Joo, ainakaan jos ne yhdistää, niin se on kyllä sellainen. Siitä ei tule yhtään mitään. Seinillekään se on oikein loistava Kind of maanantai. reminds me of you back En when we tiedä, first met. koittanut. Juustopuuro toimi kyllä nipareseptillä ihan hyvin, niin miksei myös kevätkäärylle puuro. Sehän voisi olla aika kova. Se voisi olla aika kova You feel kyllä. the same way, don't you?
Ja mulla on kans itellä ollut eli punainen kolmio main quest ja sit tollanen keltainen waypointti. Niin kans, että yhteen aikaan mä en pystynyt ollenkaan syömään aamupalaa, että mulla tuli siis ihan fyysinen pahoinvointi. Eli mä mietin pitkään, onko mä raskaana, koska mä melkein siis oksensin, jos mä söin aamulla jotain. Ja sit mä muistan, oliko mikä duuni se oli, niin sitä joutui tavallaan vähän niinku pakottaa itteensä, että nyt on pakko saada aamulla, että se vähän jotain, muuten tulee liika nälkää. Sit siihen vähän niinku tottu. En sit onneksi kyllä niinku laattailut sen jälkeen mitään, mutta... mitä tässä on? You can use visions to occur important things, hints, that will help you proceed through the game. Eli jos mä katon esimerkiksi, niin näyttää mulle siinä jotain. Mitä mä sain tosta äsken? Seagull Feather, mitä mä teen niillä? Onko näissä kaikissa risteissä niinku jotain itemeitä? Just tollanen olla kaura. Siis kun mä just silloin kun salilla kävin ja siitä PT kanssa sitä puuroa huusi aina. Anakondaskin. Puuroa huusi, niin siis kieltämättä varsinkin siis puuro itsessäänhän ei mun mielestä ole hirveän hyvä. Oh. Että niin kauan kun siinä on jotain sellaista niin kuin lisuketta päällä, niin se toimii, mutta onhan sit niin kuin pelkän puuron syöminen, niin onhan se vähän kyllä sellaista. Mennä salille ja hommata yliopiston lapset. I'm on it, boss. Sit lähtee. Skeittilaudalla liikenteeseen. Mistä tää tosta? Kattokaa. Jumalauta tää gameplaytä. Nintendo Switchillä tää gameplay oli Oho. Kyllä tää vähän nykii vieläkin. Mut siis tää oli varmaan silleen niinku 20 fps. Siikakkaa tää sulavaa. 60 fps PC Master Race. Missä se Patricia on puhumassa? It's nice that he made up his own nickname for me and all, but it sounds kind of weird. I wish he'd call me something normal, like just Patricia or Patty, you know? Miks tää nykii? Now that name's got a ring to it. I like it. How about Zach and I call you Patty from here Patty. on out? Do whatever you like. Weird. Joo, tykkään kans turkkilainen jogurtti marjat. Siinä mä lyön pikkasen siemeniä sinne. Saa siellä vähän lisäkuitua ja protskua ja hunajaa päälle. Aivan vitun hyvä kombo, anteeksi kielenkäyttö. Aivan törkeä hyvä kombo kyllä. What? I thought you came here to investigate. Ota vähän maissikakkaa. Joo, hunaja toimii tosi hyvin siinä kaveriksi. Just niinku turkkilainen kuitenkin pikkasen on hapan ja tokihan marjoista tulee se makeus, mutta hunaja siihen päälle vielä. Maybe I shouldn't have come with you. I'm getting kind of nervous now. Pitääkö mennä tonne vai tonne? Missä kartta on? Se on 4. Okei, below the zero, yes. Joo, lataa tekstuureja, kyllä se on näin. Varsinkin jostain SSD:llä, niin musta tuntuu, että... Mä en tiedä, onko se ihan automaattinen, että jos on SSD:llä, niin toimii paremmin, vai onko se kans vähän niinku pelikoodista kiinni, että miten hyvin se osaa käyttää sitä SSD:tä. Jos on koodattu päin vittua raskaasti, että se ei saakaan niinku ladattua niitä nopeita assetteja. Niin. Ja tämähän pätsättiin, koska tämähän puhuu itsekseen koko ajan. Me voidaan painaa vasenta analogistikkiä. Hey Zach, it looks like we were right on the money. Tracing the San Rouge distribution route led us right to Louisiana. You know what that means. We've got a hot hand, and Lady Luck's given us far more favor than she ever has before. We just happened to hear news about Lisa. Jaha. Voi vaan loppua dialogi. Joo, ei tää ihan paras, mutta siis... Kyllä tää parempi kuin se Switch. SSD lähtökohtaisesti aina parempi, mutta koodi varmaan rajoittaa tekin. Joo, uskoisin kans, että jos ei osaa hyödyntää sitä ihan. Ja samaten, niin kuin, en tiedä varmaan onko pakattu tai ei pakattu tai millainen duuni sit se on niin tavallaan hakee ne tekstuurit ja data sieltä, niin ehkä siinä on vähän. Mutta joo, kyllä tää toimii tosi paljon paremmin kyllä, ollaan nyt rehellisiä. Se oli Switchillä oikeasti jotain 20 fps tää. Se oli ihan niin kuin käsittämätöntä diashowta. Miksi tuolla on alieni? Ja kattokaa tää Predator-juoksua. mun mielestä niin kun joku, joka juoksee näin, niin se on jonkun perässä. Se on silloin ehdottomasti jonkun perässä. Ja miksi tuo lapsi teleporttaa tuo mun eteen koko ajan? Lapsi, voitko lopettaa teleporttaamisen? Se niinku katoaa tuolta ja sitten vaan... Ihan käsi.
What the fuck? Oi että. Dragon's Dogma pleikkarilla 5 €. Se ehdottomasti kannattaa ottaa. Dragon's Dogma on loistava peli. En mä tiedä, miten se pysyy. Se katoaa. Siinä vaiheessa, kun mä otan laudan esille, niin se lapsi vaan katoaa johonkin. Mutta ei siitä se enempää. Se taas ilmestyy siitä. Mutta se puhe tulee kuitenkin mukana. Sehän on tärkeää. Mitä nää oli nää? Eikö nää oli joku taksipalvelu jossain vaiheessa? Taitaa olla. Mennään juttelemaan. Jumalauta. Mä otan tallennuksen nopeeta. Pokemon-lapsi takas palloon vaan. Ihan käsittämättä. On tää vaan. Kyllä Sveri tietää, mitä tähän videopeleen. Päälle tallennusta ja sen sellaista. SSD:llä melkein poikkeukset toimii paremmin, kun saa luettua nopeammin. On kyllä niitäkin persekoodauksia, ettei pelasta mikään rauta. Joo, ja sit en nyt halua pahalla sanoa, mutta onhan tää vähän tää toiboksi. Ne on kuitenkin vastannut ensimmäisen Deadly Premonitionin PC-käännöksestä, mikä oli aivan vitu fiasko. Aivan farssi. Sitä ei saa niinku fanit joutu fiksaamaan. Ja se jollain tapaa peli kelvolliseksi sitten myös ton Switch-version tästä 2. Sekä myös 1. tekivät, ja kumpikaan niistä ei oikein toimi hirveän hyvin. Toki Deadly Premonition 1 Switchillä on jopa ihan niinku pelattavaa, että kyllä siinä open worldissa niin pikkasen frameit sulaa, mutta ei niin pahasti kuin 2, se on ihan... Jos siis haluaa nähdä, miltä Deadly Premonition 2 näyttää niin kuin Switchillä, niin se kannattaa YouTubesta. Se ei ole hyväksyttävää. On siis peli kuinka hauska, kuinka hyvä tahansa tarinansa puolesta, niin se, että niin kuin valmis peli toimii noin huonosti. Alkuperäinen Deadly Premonition tuli Xbox 360 ja se on edelleen mun mielestä paras versio. Siitä tuli se Director's Cut PS3, mikä mun mielestä ei ole hirveän hyvä käännös. Mä oon ymmärtänyt, että se ei toimi kovin kummosesti. Ja sitten tosiaan PC-käännös, mikä ei toimi kovinkaan hyvin. Mutta sen tosiaan saa patchilla kuntoon, mutta se edelleen kaatuilee ja siinä joutuu vähän kikkailemaan kesken pelailunkin, että saa sen toimimaan. Ja sitten se käännettiin Switchille, mikä on vakaa versio, mutta siinä open worldissa pikkasen framerate droppailee silloin tällöin 30 alle. Ja sitten tosiaan Deadly Premonition 2 tuli Switchille, joka on aivan pelikelvoton. Ja nyt tuli tosiaan kesäaikana tämä PC-versio, mikä tuntuisi toimivan ihan kivasti. Mr. York, that was mighty quick. Lapsuuden ja lempparipelistä tuli HD-remake, se oli vaan laitettu smoothing-filttereitä, jep. Kyllä tää toimii paremmin. Näyttää paremmalta. Agent does it again. You sure don't waste any time. I bet my CLG's got a lot to learn from you. By the way, Mr. York, looks to me like you aren't packing anything. I was on vacation in New Orleans before I happened to stop by here. Well, shoot, that won't do. Here, I got something I think you'll like. I call him Mr. Alligator. Badass, ain't he? Badass. Työpäivä ohi, mutta autolla 450 metriä justiin tuli ukkoskuuri, en tiedä vitsikö lähteä. Se on paha. Eilen kun tulin Tampereelle, niin kaupungissa keskustassa oli bussi odotin. Niin aivan upea sellainen aurinkoinen keli ja lämmintä. Ja sitten istuin bussiin ja rupes pääsen tänne Lielahteen päin, niin ihan siis vitun järkyttävän kauhea vesisade. Taas sellainen, niin kuin, että ikinä nähnyt noin kovaa vesisadetta. Mutta onneksi taas kun ihan tähän kotikulmille pääsin ja rauhoittui, että siinä oli jotain yksittäisiä kuuropilviä. Venaile hetken aikaa, ehkä se loppuu siitä tai rauhoittuu. Toisaalta jos on kotiin menossa, niin eihän sit ole sinänsä väliä, vaikka kastuukin, että sit vaan kuule suihkun kautta ja freshia vaatetta päälle, niin se on mukava. It's a tranquilizer gun for the gators. Kova. Varmaan poliisi antaa sille, että joo, kyllä sä olet FBI-agentti. Ota tästä, Mr. Alligator. And here's a radio. Kiitos. With this, you won't have to worry about any expensive roaming fees. Nice. Might take you a while to get used to them, but you'll get it. Try letting them rip a few times. Ain't no need to hold back out here. Voimaan tulla joku random tehtaalle tuhoamaan jotain laatikoita. Use Mr. Alligator to self-defense gun you got from the Melvin. Selvä. Eli LT:ssä se on jotain koiraa ampumassa siinä saman tien. Yes, alright.
I'm on it, boss. Hoh. Kevyt mikä tää Jorkin tähtäysasento on? Jotenkin silleen niinku... Tai ehkä ihan Voinko mä ampua poliisi? En voi ampua poliisi. Kova. Nice. Jorkki on kuitenkin FBI Special Agent. Tietää miten hommat toimii. Silmät olkapäässä. Jep, sen kautta weapon. For a tranquilizer gun, it really packs a punch. 35 senttiä silmintaso alapuolella. But I'm afraid I'll decline. After all, this town is peaceful, isn't it? Well, sure is peaceful. At least the humans are. Eikö tässä ole oravia kaikkea? But the animals are a different story. Remember what I named it? There are some real mean-ass gators out there in the swamps. And every now and then, they wander into town. One of them even went and ate a kid once. It happened a long time ago, but still. Ei sais nauraa, mutta jotenkin tuli niin randomisti. Even went and ate a kid once. One chomp's all it takes. They swallow down every last bit of you. Poor kid's parents didn't even know what to put in his coffin. The worst part is, that taught the gators just how tasty we humans are. So now, those suckers just attack on sight. Lapsien vika taas, että alligaattorit tietää, miten hyvältä ihminen maistuu. Sisuahan tästä tapahtunut vaikka mitä kuulla. Meillä on pyssyjä ja kaikkea. Crocodiles will feast tonight. In blood swamp. You know he's fibbing, right? Gators don't attack folks. I never heard about no kid getting swallowed by a gator. Actually, Patricia, you're wrong. I'm what? Alligators do attack people, and it could happen in any town. Huh? Mä aika varmaan Tampereella ei voi käydä kyllä niin. Alligator, 1980. Directed by Louis Teague. It takes place in the Midwest, I believe. A teenage girl's pet alligator gets flushed down the toilet. Then, in the sewer, it feeds on the corpses of dogs that were used as test subjects for an experimental growth formula. After growing over 30 feet, it finally starts to go after humans. Ja leffahan siitäkin löytyi, kyllä. Yes, an extremely edifying movie. Edifying. Back when I first saw it, I had a pet hamster. Hey, Agent York. What's your first order of business? You're in charge now, remember? Well said, Patricia. I nearly lost sight of my true goal. Melvin, I couldn't help but notice the name on the side of that truck. This facility is connected to the victim, isn't it? Hyvä leffa. Mulla on tuo alligaattorileffa DVD. Noniin. Siis näähän kaikki, samaten ykkösessä kaikki leffat, mitä mainitaan, nehän on siis ihan paikkansa pitäviä juttuja. Ohjaajat ja ajat tai vuosiluvut ja kaikki, niin nehän on ihan siis paikkansa pitäviä juttuja. Jorkki on leffadikkari kyllä. Mun mielestä on ihan hauska lisäys näihin peleihin. Oh, right. Yeah. I reckon I better start from there. I'm gonna tell it to you straight right from the beginning, Mr. York. As you guessed, this warehouse is run by the Clarksons. The victim's father, Danny Clarkson, is the one who manages the whole place. Ja se PJ Clarkson oli se mistä mainittiin, että se on joku kova tyyppi. Okay, but why did he choose to store her body in his own warehouse, right? Well, that's because there ain't no other place to store it. Our town has a clinic inside a church, but no morgue. Whenever someone kicks the bucket, we just bury him in the graveyard right outside of town. But not this time. We got a murder on our hands this time. We need to give Lisa's body an autopsy and keep it stored, right? So we had no choice but to rent out a corner of this warehouse. I see. So that's what led to the ingenious choice to store the victim's body in a facility that her family owns. Anywho, this is where the real story begins. Truth is, a few days before you got here, Lisa's body went missing. Missing? Yeah. All of a sudden, poof. Melvin on kyllä kova tyyppi. Did you leave the warehouse unlocked?
I most certainly did not. Sharknado. Mä en oo yhtäkään Sharknadoa nähnyt. Siis salaa kiinnostais, mutta... I locked the whole place up and made sure no one could get inside. Blue Thunder ja Cat People-leffa pitää löytää. Sellainen kokoelma, että kaikki elokuvat, mitkä mainitaan Deadly Premonition peleissä, niin mitä löytyy hyllystä. No one stole the original key, and I couldn't find any fingerprints at the scene. So, in other words, this is a locked room mystery. The body of a beautiful Lopeta, young Melvin. girl walks at mid... Hey! all right, CLG. CLG, mistä tuo tuli tuolle? Reckon I should have told you about this earlier when you first said you wanted to come here. Niin onko siis ensimmäinen Sharknado ihan silleen niinku legit movie? Eli silleen niinku, että sillä on oikeasti yritetty hakea niinku jotain ja sitten huomattiin, että siitä tuli sellainen kulttifloppi, komedia paska ja sitten lähdettiin vetää överiksi sitä. It just didn't seem like the time or place as I remember. Anywho, how about we call it a day and head back to my office? You can go through all the files there. Eikö mun pitää mennä tutkimaan näitä juttuja? Ehdottomasti larku ja pullo pitää Jorkin tavoin. Tai Jorkkia ei pidä sun kahvi, mutta Jorkilla on larku ja pullo, mikä pitää kahvin lämpimänä 12 tuntia. No, thank you. This is what I came to investigate. But Lisa's body isn't here anymore. You sure? That doesn't bother me one bit, Melvin. You see, I met a skeletal gentleman on my way here, Niin just. and he was kind enough to give me an oracle. Well, that makes sense. Eli siis sen Laisin ruumis oli täällä, mutta se on nyt kadonnut. Ja nyt tossa taas nykyajassa niin se löydettiin 14 vuotta myöhemmin. Se By the way, ruumis jostain. Patty, what do you usually do when you're at home? Is this an interrogation? Oh, no. I just figured that since we're working together now, it'd be a good idea to learn a little more about you. Should an adult male like you really be asking a little girl this kind of question? Hyvä pointti I feel like mun I heard a story about this sort of thing on the news once. There's a time and a place for everything. You know exactly who I am. And I've also introduced myself to your father. No ei se kyllä itse asiassa tiedä, you're the kuka one mä who oon. said you wanted to come with me. I was just kidding, jeez. You're an FBI special agent. Why would I ever need to worry? You shouldn't automatically trust someone just because they're an FBI special agent. One's profession and one's personality are Musta completely tuntuu, että se separate kerrotaan things. kyllä. Kerrotaan myöhemmin For kanssa example, tässä, kun one special agent may fall spiritually in love with a Padin genius kanssa criminal who jutellaan, mutta enjoys mä the en muista taste of yhtään, human mikä flesh. tuo That's GCL Hannibal. oli. You pulled that straight out of a movie. CLG. Just because it's a Right, film right. doesn't mean it isn't deeply rooted in reality. You can't judge people solely based on where they work or how they look. You need to think hard and decide things for yourself. Fine. Hei, se oli hyvä keskustelu. So allow me to ask you this. How do you feel about me? I don't know. I only just met you. Exactly. Now it sounds like you're thinking. You should never feel the need to force an answer out or pretend like you know something you don't. Zach, she's a good kid, isn't she? Miksi me Honest puhutaan and näitä? straightforward. Oh, wait, there's one thing I can Odotaan, say. mitkä. Oh. What? When you talk to yourself like that, it really creeps me out. Did you start doing that after you became an adult? Or have you just always done it? Either way, you should stop doing it. It's really weird and, like, makes me wince whenever I hear it. Zach, did you hear that? No need to worry. Neither of us are weird, I can assure you of that. She's probably just having trouble finding the right word to describe us. No, I think I'll stop there. Wouldn't want her to think we're getting desperate. Like I said, it's really creeping me out. Älä viit. Annan tän. Clarkson Food Delivery Service. Kun on stairslideit sieltä, kuul. On se Jorkki kyllä mieletön. Mieletön ja mahdoton tyyppi. You holding up okay, CLG? Sure you don't want to wait outside? Ooh, I'll be fine, Daddy. Just make sure you don't take your eyes off of him. He's so selfish and inconsiderate. I'm still not convinced he's actually a real FBI agent. Look,
He's talking to himself again. Zach, this is the ambiguous zero, the deep freeze. Kyllä mun mielestä, jos osaat tällaista porraslaidia, niin vähän pitäisi leijua siellä kyllä. Let's hurry up and find that flying serpent, shall we? Flying serpent, shall we? Okei. Okay. Head to the morgue. Eihän tää nyt morgue sinänsä on, mutta tänne kuitenkin. Tuo on toolboxi, joo, sitä me ei tarvitse. Tässä vähän tympii tää, mä en tiedä, tää on jotenkin hirveän herkkä tää ohjain. Et jos mä... No nyt se ei tee sitä kertaakaan. Eli se tekee tolla, että se niinku kääntyy automaattisesti tolleen niinku... Nyt mä en saa sitä tekemään. No nyt se teki niinku toiseen suuntaan. Jos mä päästän tän liipasimen tosi tai niinku analogistikin, varsinkin alaspäin, ja nyt mä päästän sen, niin se riittää, että se kääntää sen. Että se tavallaan, kun se palautuu se stikki, niin se tökkää vähän. Eli Dead Zonea pitäisi olla vissiin pikkasen enempi. Niin se ei noin radikaalisti. Näin mä olettaisin. Joo, just eli Dead Zone. Joo, Kermalle kans tervehdys, ei. Onko trukilla? Täällä on jotain gimmeltävä. Tuo on vähän tympiä kyllä. Black Bass Tail. Mä en yhtään muista mitä noilla tekee. Tässä ei mun mielestä mitään craftingia tainnut olla kyllä. Mä katon nopeeta, että oisko tässä... Oho. Ja roikkuu eläintä kyllä. This place always gives me goosebumps, no matter how many times I come here. Yes, it's quite the funhouse. Truly a dazzling place. Meat entertainment. That's the only way to describe it. Woven together by life, frozen in time, a visceral, musical... Symphony. We eat all this in order to survive. Yes, truly a symphony. Life and death, resonating together. Yeah, it's really cool. No en mä tiedä, onko tuolla roikkuvat ruhot hirveän cool. Whoa now, CLG. Since when were you interested in this kind of stuff? Mulla ei What are maissikakku you so hampaaseen. surprised for, Daddy? I'm more mature than you are. I've seen way more realistic corpses on CSI, you know. Oh man. At first, Zach, I was shocked by the notion of Ruokayhtiön storing a työntekijöillä on victim's body suojakypärä alongside päässä. Siis food. kyllähän, jos sieltä putoo jotain, tiedätkö, jotain laatikot tuolta korkealta, niin pitää olla. But as I gaze upon this hanging garden, I realize it's just another scene of violent, depraved murder. Yes. All we need to do is change our point of view, and things will expose themselves in utterly new ways. Mm-hmm. Okei. Niin, piti katsoa, että olisiko tässä mahdollisesti asetuksessa... Mennä Switch. Niin täältäpä, täällä on configi, sit on linkboardi, mitä helvetti onkaan. Controller, mutta ei täältä ei vissiin ei saa kyllä mitään. Ei, tää on vaan niinku näin, joo. Joo. Mä ajattelin, että jos olisi music sound, se karakteri, niin joo, ei. Eikä sitä videopeleihin, mitä asetuksia kannata laittaa. Toki on vähän sellainen totuttelukysymys toki, että sit vaan niinku... Koittaa olla päästämättä hirveän kova. Rilliruuat kuule. Katso, siellä oli jotain heti. Jotain gimmeltä. Alligator Gartaili. Pitääkö nyt olla suu? Hey, Mr. York. This is kinda, Mutta on viikolla jotenkin jumissa. Jumissa paikalla. Melvin, if you have something to say, then just go on and say it. Otherwise, you'll simply be insulting this beautiful landscape. Ne on beautiful mun mielestä on. You think this is beautiful? Oh, yes. It's the abnormal world that supports our normal lives. I think that's wonderful, don't you? Besides, look, Patricia seems to be handling this a lot better than you are. Well, you see, I ain't too good with this grotesque stuff. Don't let it get to you, Daddy. Whew. Everyone has at least one thing they're afraid of. Even you, right, Agent York? Something I'm afraid of?
Yeah, that's right. You gotta have at least one thing. Like clowns. Clowns are so funny. How could anyone be scared of them? Ei niin kyllä oikeesti oo. Zombies. Love them. A bucket full of worms. I could squeeze them with my bare hands. The sound of Weird screeching glass. Doesn't bother me. Then... They cling to your skin. Lopeta Melvin, lopeta nyt heti saman tien. Robbing you of much more than your vitality. The wet socks. Melvin, you're a genius. No niin taas. Siis onhan niinku märät sukat kyllä tosi nihkeet, mutta en mä tiedä, onko se sellainen, mitä mä pelkään elämässä, niin kuitenkaan ei. Musta tuntuu, että siinä on sellaisia hiuksen hienoja eroja. Mikä on epämukavaa, mikä on pelottavaa. Mut joo, en mä välttämättä siis, kyllä mä niinku joo. Mä myös itse syön lihaa, mutta mä en oikein ehkä ihan ymmärtänyt sellaista niinku kuolleen eläimen ruhon ylistämistä, että se on jo millään tapaa kaunista. En mä tiedä, se nyt hirveän kaunista kyllä on. Ja nopeat siikausko täällä mitään. Mä pääsen yli tässä. Kato. Alligator Gear Scaling. Älytön kyllä tää Jorkin juoksu, kun tää lähtee 0-100 raketti. Tässä on hyvin vahva tästä creepy-energiaa kyllä ehdottomasti. Kato vielä tän väliin, koska täällä on jotain ekstra kerättävää. En tosiaan yhtään muista, mihin noita tarvii, mutta ehkä se selviää tässä jossain vaiheessa. Onko ne sitten ihan vaan myytävää, vai oliko tässä tosiaan joku crafting-tyyppinen juttu? Täällä on pakko olla. Niin, missä sitten? Tallennus on pakko ottaa, koska ikinä ei tiedä. En luota vielä tähän peliin. Tarvii ainakin se yhden sellaisen pelikerran, ettei hirveän paljon kaadu. Uskaltaa luottaa. Melvin, I'd like to take this opportunity to ask you a personal question. Joo. In the hotel parking lot, when I first met you, the picture you had on your dashboard happened to catch my eye. Siellä Is that your wife? on se tarkkasilmäinen kyllä. Oh, her? Yeah, that's my lady, all right. Candy. Her name's Candy. Ja siis muuten on toiminut kyllä tosi hyvin, joo, ei ole mitään Prettiest girl in valittamista town, kyllä. which makes me the happiest boy. A shooting star Lopeta. landed in a rural town, right on top of a man who now has a meteor struck hard. You always keep her photo with you? You bet I do. The truth is, Candy's a little sick right now. She can't even leave the house no more. So I always keep her photograph with me. Kind of feels like we're always together, you know? I see. You care for your wife a great deal. But this means that Yeah, that's right. My mama had me before she married Daddy. But it don't matter. He's still my real daddy to me. Oh, thank you, CLG. And you're my pride and joy. well, Zach, isn't this a heartwarming scene? No, onhan tää nyt vähän. But there's one thing I just can't get out of my mind. Don't you think that photograph looked a bit too old? Perhaps Candy is already... No, let's not think about that. It might be a private matter, just like you, Zach. Musta tuntuu edelleen, että kyllä kuulee sut, kun sä tässä mietit asioita niitten vieressä. Sitä on niinku ehkä maailman suurin kylmävarasto. Kylmiö. Niin tää vie. Viekään tuo nyt sinne, mihin pitää mennä. Trophy Shell. Olisiko tässä mun mielestä ollut jotain tavallaan noita voodoo-juttuja? Koska totta kai New Orleans, niin täytyyhän sillä voodoo olla.
olla vahvasti läsnä, niin just jotain tavallaan niinku, oliko ne stattibonareita, helttiä tai staminaa tai vastaavaa, kun teki jotain tietynlaisia komboja. Tight spaces, sometimes hidden passage, okei. Kovaa. Mut me ei päästä tänne. Järkyttävä tilanne, meidän pitää kiertää ainakin tonne toiselle puolelle. Väärä nappi ja taas meni 1 piste siinä. Joo, siis tää on just miettiä, että tän kokoinen varasto pitää niinku oikeesti pitää kauttaaltaan kylmänä, niin tässä kyllä joo kieltämättä varmaan ihan kova kulutus. Kimppaketille kanssa oikein loistava maanantai sinne. Tervetuloa Deadly Premonition 2 jännittävään murhamysteerimaailmaan, missä Francis York Morgan ratkaisee New Orleansin synkkiä murhia. Okei, musta tuntuu, tonne pitää mennä, mutta mä haluan käydä kyllä kurkkaamassa täällä sitten, jos kerta. No meneekö jotain toista? Kun mua ei jää häiräämään se. Se, mistä piti kyykistellä. Täältä mistä ei mä huu squeezaamaan väliin minnekään, ei. Olisiko siinä ollut sitten vaan, että se pitää jotenkin täältä... niin crouch, mut sit se ei sano tähän mulle mitään, mä en pääse tänne mitenkään. Ja... Et pitääkö tää siirtää jotain toista puolta? Minkä takia tässä on tänne crouch, jos ei tänne pääse? Tai niinku hämmentävä. Mennään oveen nyt sitten. Pam. Ja jatkuu vaan. Yhä useampia, isompia, suurempia. Okei, siellä vissiin. The Murder Scene. Crawfishilta, ei murha-saitti, mutta siis... Niin, se voi olla, että se oli vaan crouch-tutoriaali, kyllä. Swearing Nero, ehdottomasti. Niin, täällä oli tää, joo, no niin! Here we are, Zach. The morgue. The morgue. They stored the victim's body in a cold storage warehouse operated by her family. Kun mä muistan sen, että vaikka tää maailma oli vähän huomattavasti tylsempi tässä mitä ykkösessä, niin tässä selkeästi oli sellaisia niin kuin samoin mielenkiintoisia asioita, ja nyt mä rupean vähän niin kuin muistelemaan, että mitä juttuja. Siis tää story vaikutti tosi mielenkiintoiselta, tää murha vaikutti tosi mielenkiintoiselta. 10 freimiä sekunnissa ei vaikuttanut mun mielestä hirveän mielenkiintoiselta, se vähän jäi. Hey, Agent York. Agent York. Did you just come here to laugh at rural officers who are doing the best they can? We don't have any special facilities like you people. What else did you expect us to do, huh? Don't compare us with city folk. This is Le Carre. And maybe you're just disappointed that you didn't get to see the bloated, decomposing corpse of a young girl. Sorry, you're right. I went a bit too far just now. But don't misunderstand. I honestly think it's a fantastic idea. I'd never try and bully your daddy. Better not. Thank you for understanding. Head to the morgue. Completed. Mikä on seuraava? Search the morgue for clues. Who took Liza's body? You people. Alkaas kuulkaa, ne ei nyt aloittako. Niin, täällä tulee kaikennäköistä. Mut siis eikö tää ois voinut olla crouch-tutoriaali mun mielestä? Okei, siinä kun... Pitääkö mun tutkia tällä näitä? No ei vissiin pidä tutkia. Mä yritin olla taas parhaan. Mä menen tänne. Niin kattokaa näitä jalanjälkiä. Herran jumala, ei oo normaali kokoisen ihmisen jalka kyllä tämä. Nyt on joku jättiläinen. Inspection start. Noniin. Mä menen heti kattoon sen rautaputken, mitä mä näin siellä. En missään sittenkin. Boxes of the past or presence of the future? Halo? Either way, this is a curious time capsule. Jörg, lopeta. Forgotten boxes. Looks like shelled headless shrimp. When were these boxes brought here? And when will they be taken away? Zach, can you feel it? The perpetual, unstoppable flow of time. Assassin's Creed 2 kanssa oikein loistava.
Varastointikin kyllä joo, joutuu vähän tässä reenailemaan, että miten tää homma toimii käytännössä. Boxes that got left behind. Oi boxes. I can't tell what's inside. Miten niin on muka left What do behind, you jos se think, nyt vaan on täällä sillä I'm gonna go with okra. Okei. Yeah, okra. I'm sure it must be okra. Mitäs sinne That's kuuluu? a staple of the South. Mä tsiikaan nopeeta oikein tänne toiselle puolelle mitään. Ylhäällä on sitten vielä, siellä on icicle on the ceiling ja sitten siellä on hanging light. Mä katson eka nuo icicle on the ceiling. An icicle. Vähän pelottava tonne poikkasee sieltä. Never thought I'd see one of these down in the South. Läpäisee pään. Zach, can you see that? Siinä on Look kädenjälki. closely. Tai sormenjälki. That's right. There are 4 imprints in the frost on the top of this. Miten tuolla on niin hirveän korkealla? It's hard to believe, but I think these are fingerprints. What the? Yes, Zach, that would lead one to believe No, that Phelps the jää body ehdottomasti napper is a kakkoseksi giant tässä who's over touhussa 10 kyllä. feet tall. Francis York Morgan on sen verran parempi poliisi kaikilla osa-alueilla. Ja se on myös ajanut vähempi ihmisten päälle, mitä Phelps. Se on kans totta. Ottanut relaxin, nauttinut kesäpäivistä. Mennä sinne, onko hyväkin peli? Luulin, että joku open world survi. Siis joo, oma kesä kanssa on ollut aika silleen niinku... Toki töitä ja tässä on nyt viikonloma ollut ja huomenna taas töihin. Ja on ollut oikein mukava. Kans vähän silleen lepäilyä, vähän striimeistä ehkä pitänyt sellaista pienempää tai hitaampaa tempoa. Ja viikonloppuna Helsinki viikonloppu vietettiin ja oli tosi mukavaa. Ja ihan silleen niinku kans kivasti. Ja joo, tosiaan siis Deadly Premonitionille jatkoa yllätys, tai tää on tavallaan niinku esiosa sekä jatkoosa. Tässä hypitään 2 aikajanaa. Ollaan New Orleansin Le Coeur, vai mikä olikaan tää kaupunki. On tapahtunut 17-vuotiaan tytön raaka paloittelusurma. Me ollaan FBI Special Agentti Francis York Morgan, mutta voit kutsua häntä vain Yorkiksi, niin kuin kaikki muutkin kutsuvat. Ja ollaan täällä lomalla, mutta oli sen verran mielenkiintoinen keissi, että otettiin sitten itsellemme tää tutkintaa nyt olla just tässä alkuvaiheessa. These pallets are a mess. Looks like this area isn't used often. Still, the idea to store a body here. It's a novel, sophisticated idea, unlike anything I'd ever come up with. Ja tosiaan tää tytön ruumis löydettiin ja se kuuluu tälle perheelle, tai se on tämän perheen kuopus, joka omistaa tämän mikä firma tää nyt onkaan? Kai tää on joku tällainen ruokalähettämä juttu, missä myös tällaiset isot kylmäalueet ja koska muuta mahdollisuutta ei ollut, niin se ruumis sitten varastoitiin tänne, mutta nyt se on ilmeisesti kadonnut myös, että se on viety se ruumis täältä pois. Thermometer on the wall. Look at the thermometer, Zach. Thermometer? It's at 10 degrees Fahrenheit or minus 12.2 degrees Celsius. Kiitos, että mainitsit myös Celsiuksen. This must not be the ambiguous zero. Mä otan nuo footprintit tosta kanssa. Zach, these are human footprints, and they're extremely large. Yes, Zach, I agree. These footprints must belong to someone who's used to walking around in cold temperatures. Avojaloin, ei kukaan kävele avojaloin tällaisissa paikoissa. This frost is shaped like something we're very used to seeing. That's right, a body bag. Lisa's body must have been left here. But there are no signs that the bag was dragged away. So our criminal must possess monstrous strength. Inspection complete. Paikallinen ruokavirasto tykkää ruuat ja ruumiit samassa tilassa. Eikö se ole lihaa kaikki? No niin, nyt taas. Seems like our flying serpent isn't What here. the fuck? Is this everything, Melvin? There aren't any other rooms in this warehouse? No special rooms. Elvi on ihan pihalla. Well, there is the luxury foods warehouse. Luxury foods? Why didn't you say so earlier? Just thought you wanted to see where the body... I just thought you were only interested in warehouse number 2. Besides, it's underground, so it's even colder than this. You sure you really want to go down there? You could darn well freeze to death. All life will come to an end in the icebound zone. You feel me? No, I don't. Let's head there at once. I'm sure that must be where we're meant to go. But what about searching for Lisa's body? All we need to do is find a 10-foot tall man with monstrous strength.
That giant knows where she is. 10 foot tall? But finding the Tässä on flying vähän tästä serpent Kevin is more important Hart-energiaa right kyllä now. tässä Melvinistä, täytyy sanoa. Vähän sellainen pirkkaversio Kevin Hartista. Ihan hauska Now kyllä. please, guide me to the luxury foods warehouse at once. These luxury foods are most likely being used in local Cajun cuisine. I'm so excited to see what we'll find. Aren't you, Zach? Food delivery. Clarkson, eli se oli tosiaan Clarkson, Lice Clarkson. On tämä uhri. Rainbow Kevin Hart sokeriton. Maistuisi kyllä. Eli nyt me lähdetään sitten... Täytyy mitä olla sulle taas? A 10 foot tall giant? Kyllä. All right. Now that one's gotta be a joke. Siikainen Right, varpaanjäljet, Mr. mitä siellä löytyy. Ei oo mikään vitsi. Ei oo mikään vitsi huumori tää nyt kyllä todellakaan. Pelottaa itteekin vähän nähdä jotain. Paljon 10 feet tall. Jos sä oot 10 jalkaa pitkä, niin kuin pitkä sä oot? Muuten kuin 10 jalkaa pitkä. Joku nopea kattoo. Koska siis mä oon 6'3 mun mielestä. 6'3. Joo, 6'2", 6'3. Mä en ihan varma. Mielestäni 10 kuulostaa tosi paljon. Se kuulostaa tosi monelta jalalta. 3 metriä. Onko se niinku tasan 3 metriä? Tall as heck. Mä oon katsoa, ettei täällä ole mitään kerättävää missään. Vaikkei se nyt varmasti edelleenkään ole mitään hirveästi. Mutta siis tää on se sama alue, missä me oltiin, eikö oikein? Miksi tää on jotenkin niin erilaisen olo? That elevator needs a key, Mr. York. No mitä nyt hittoa? Do you have one? Actually, no. God damn it. I didn't think you'd ever want to go down there. So I didn't bother to go and get one. Well, then would you go and get one now? COG, I know. I'll tell it to him straight. Thing is, Mr. York, you know the Clarksons? The folks who own this place? Well, they don't too much like the police. And they sure as hell don't like them when they're my color. It was, real hard for me to get permission to open up this place for you to search through. So they ain't gonna be too happy if I go back to them now, asking for another key. What should we do then? Let's just find a worker here who can lower the elevator for us instead. All they need to do is take a break from their work for a couple minutes. And what am I supposed to do? Just stand here and pretend like nothing's happening? Yeah, you FBI folks are good at that, right? No. That's always what I see you doing on TV. Voi olla vaan ilkeä. Voi olla vaan ilkeä. 3 riisatohan se älytön kokonen kuitenkin. Mut toisaalta, jos on meidän pää epäilty, niin se on myös aika helppo huomata. Helppo huomata täällä kyllä. Niinku täällä nyt on tää mystinen, mutta en mä pääse tänne vieläkään. Hämmentää. Mä voin työntää tätä. Niin valikkoon. Mä voin tehdä mitään tätä. The elevator won't move without a think you two can go and figure. I'll search around here. I believe in. I know they didn't make you a special agent. Taas tulee turpa. Eli mistä mennään juttelemaan näille nyt sitten, olisiko kellään teiltä? No ei vissiin. Voi vaan tönästä mut tolleen. On kuitenkin special agent. Zach, I think we can move this. Nice. Better check back here as well, just to be on the safe side. Hyvä. Mä toivon, että tässä olisi samanlainen työntöääni, mitä oli ensimmäisessä Deadly Premonitions. Koska se oli mun mielestä tosi siisti. Mutta ei ollut. Crawfish tail. Näin. Hello. You have a key. Niin kato, nyt me saadaan tää
työnnettyä. Ei saada. Se onkin eri juttu. Laitan sen tohon, niin mä luikahan tänne. Täällä on työntö puusella koko ajan. Järkyttävä tilanne. Voinko mä työntää tän silleen niinku taaksepäin? Mitäs tää? Mä työnnän tämänkin taaksepäin. Ja pääsen tähän ja... Halo? Missä helvetti? Oikein tuolta pääsee tonne. Mut mihin tää vie? Okei, tää menee jonnekin. Joo, tuo kiertää tuolta. Okei, jes. Alright, selvä. Ehkä mä työnnän sen pois. Pois täältä, niin. Ota yhden vielä. Mä työnnän sen. Älä työnnä sitä sinne, kun lopetat sen työntämisen. Työnnät sen sinne. Kova. Okei, no renkaat ees käynyt siihen suuntaan, mihin sä työnnät. Ei sillä ole väliä. Niin kato, onko... Ei. Se on hyvä olla siinä. Kattokaa, täällä oli jotain super rarea, mitä se on? Catfish Whisker! Musta tuntuu, että on pakko olla jotain. On jotain Nyt on kyllä väärin maanantai. Miten maanantai on väärin? Zach, the human ability to adapt is a frightening thing. Some humans have the power to sleep anywhere as long as they set their minds Mikolle kanssa oikein loistava. Onko mä typottanut sen johonkin vai mitä juttu? Yay! Elevator key. Now we should be able to operate the elevator. No need to worry. This facility no longer has a body to steal. What else do they have to lose? A few cans of crawfish? I feel bad for him, but it's for the sake of the investigation. I'll write him a letter of apology later. Kova. Jorkki ratkaisi ensimmäisen. Molemmissa peleissä muuten on avaimen metsästys. Typoto sun tekstissä. Noni. Se näkee, että on maanantai. Ei se maanantaina voi onnistua asioita. Ha! Now that's my special agent. There ain't no stopping you. Wanna head straight down? You bet. Let's sally forth, Melvin. Kova. Pam. Eli täälläkö nyt on sen super rare ruoka? Zach, look at that thermometer. 0 degrees Fahrenheit. Or minus 17.7 degrees Celsius. This is the ambiguous zero. Suomalaiset nauraa vaan. Hey Avery! Can you hear me? Vitun maanantaina, työ pitää keittää kahvia. Kyllä se kannattaa. Mulla on 3 menossa. En mä oo herännyt vieläkään tähän päivään ihan täysin. Mutta hei, tervetuloa kuulla vaan Deadly Premonitionin pariin. Open the damn door, Avery! Ja mä en edes muista, mitä mä oon laittanut mun otsikkoon. Sekin on niin se oma juttunsa taas. It ain't no use, Mr. York. Once Avery starts working on something, that's all he sees. He just tunes out everything else. Käsittämättä. We'll have to wait until he finishes and comes out to us, I reckon. Or we could come back tomorrow. I disagree, Melvin. Time may be on our side, but that doesn't mean we should waste it. You gave me Mr. Alligator precisely for moments like these, didn't you? Eli voidaanko me ampua sitä? Wait, Mr. York! Those tranquilizers may be non-lethal, but it's still dangerous to use them on humans. Of course, Melvin. I never said I was going to shoot him. Oli ampumassa. Mä myönnän suoraan. You're gonna shoot some meat to get his attention. I'm right, ain't I? Kova.
Heittäkääs juonitiinistelmä suoraan so far. Okei, me pelataan Francis York Morgan nimisellä FBI Special Agentilla, mutta sä voit kutsua häntä Yorkiksi, sillä kaikki muutkin kutsuvat häntä Yorkiksi. Peli sijoittuu 2 aikajanaan, missä ensimmäinen ollaan niin sanottu, onko se nyt jotain 2020 vuotta tai jotain vastaavaa, missä Yorkki on vanha ja häntä tulee kuulustelemaan 2 FBI Special Agenttia liittyen tähän Le Corin caseen tapahtumaan. Ja ilmeisesti Yorkia myös vähän niin jotenkin syytetään tai jotain hämärää tässä, niin kuin tässä keississä tapahtuu. Sitten taas palataan vuoteen 2005, kun Yorkki on lomalla ja katsoi elokuvan Cat People ja rakastui New Orleansiin niin kovasti, että halusi tulla itse myös täällä käymään. Ja samaan aikaan täällä on Clarksonin perheen, kuka omistaa tämän ruokalähettimän, niin Clarksonin perheen nuori tytär, Liz Clarkson, löydetty murhattuna. Hänet on oletetusti kirveellä silpottu sellaisiin, niin kuin, ei nyt ihan kilon paloihin, mutta sanotaan, että raajat ollaan eritelty torsosta. Ja koska ei mitään muuta paikkaa tässä pienessä kylässä, kaupungissa ole, missä ruumis säilyisi, niin se sitten ollaan vuokrattu tältä perheeltä kylmiöstä paikka, missä ruumista ollaan säilytetty. Ja koska se oli sen verran mielenkiintoinen, niin totta kai York otti tämän tutkinnan alle, tämän vaikka onkin lomalla. Ja nyt me oltiin tultu sitä ruumista katsomaan, että mikä tilanne, mutta se ruumis oli kadonnut mystisesti. Ja missä se ruumis on makannut, niin siellä oli näin isot jalanjäljet. Kela, jos mun jalanjälki on silleen niinku tossa, niin se on niinku näin iso se jalanjälki. Paljaat jalat, varpaat ja kaikki. Katossa roikku valo ja siellä oli sormenjäljet siinä lampussa, mikä oli monen metrin korkeudessa. Ja se ruumispussi on kadonnut. Ja nyt me yritetään selvittää, että mitä helvetti on tapahtunut. Ja York sanoi, että se on 3-metrinen se tyyppi, kuka sen on vienyt sieltä. Ja nyt me ammutaan. Nyt tää peli ehkä kaatu. Ei kaatunut sentään, hyvä. Kuulin, että noin. Joo, se oli tosi iso. Tosi iso se. Ja toinen niistä oli kyllä ehdottomasti näytti mustikalta kyllä vähän. Paitsi että mustikka on paljon komeampi. This is Mr. York, an agent from the FBI. Hei! Eikä tuo tyyppi ole 3-metrinen. Hi, Avery. You're I'm under Special Agent arrest. Francis York Morgan. Please, call me York. York, you a smarty pants? What? Ivory Smith. Eli Avery ehkä. Ei se nyt 3-metrinen kyllä ole missään nimessä. Come on, just settle down, Avery. Tell him what this here place is for. Lots of expensive food here. Yup. Mighty precious to the Clarksons, so I gotta guard it. I see. So you're this area's tyyppi keeper. kyllä. Oh, I help with the research too. I do like research. Research? What are you talking Mihin tuo about, Avery? alligaattorin This pää on doesn't menossa look tuolla like a taustalla? lab to me. Oh, ain't no lab. It's a warehouse. Ain't no lab. Smarty pant scientist does the research. I ain't no smarty pants, no. Takaisin suolle. He's a bit slow in the mind, but he ain't a bad guy. Oh. Your story about the giant who carried Lisa out. Don't tell me you think it's him. I mean, it's true that he's free to come and go as he pleases in this warehouse, but... No, as far as I can tell, he's just a bit over 6'5". The one who moved Lisa's body must be at least 10 feet tall. He's clearly too short. Too short, huh? Well, if you ever happen to find a man who makes him look small, I'd sure like to meet him.
Lease. Hey, cut it out! Lease? Why? Avery, that's not Lise. Not Lease? Hämmentävä tilanne. This is Melvin's daughter, and my precious assistant. Unfortunately, Elise is no longer with us. Lease! Lease! My fault! My fault! I guess he's sort of like Lise, you know? See, Oisin ottanut vähän etäisyyttä kyllä, jos olisin tuo pikkutyttö. you know how normal kids tease other kids in order to get Jos attention? Avery laittaisi alligaattoripään päähän, sit se olisi varmaan se 3 metriä. Niin, eli se on alligaattori Avery. Sometimes folks who don't know Gator him too well Aver. see something and end up calling the police. But I know that deep down, he's got a good heart. Hey, Mr. York, I'll keep him busy, but I'd appreciate it if you'd hurry this particular inspection along. Joo. Just holler at me if you find anything. I reckon that'll make it easier for you to go do your thing, yeah? Melvin, I think you're finally starting to catch on. Tunti 5 viikon tauon jälkeen. Vähän oli kyllä tahmeita. Ei pitäisi noin pitkää taukoa pitää, mutta aina käy lomalla sama. Joo, ja kyllähän se varmasti nopeata kroppa taas pääsee takaisin taas siihen rytmiin. Mut kova kyllä. Olisipa itselläkin puntti menossa. Niin kato, Avery, this niin. box looks special. Kun siinä on tuo Dragonfly, niin se on se. Mitä sä sanoit, että meidän piti etsiä? Clarkson food. For their home. Melvin, is this the Clarksons' family crest? Oh, the dragonfly? Mikä on juuri sinun perheesi tai sinun sukusi? Yeah. Kresti, mikä tuo on? Clarkson's Tuo mark, vaakuna, alright. tai ei nyt vaakuna, mutta mikä se? Onko se vaakuna? Ain't no big deal, though. You can find those all over town. Is that so? Well, yeah. They pretty much run all of this town's major industries. Yeah. I do believe they own just about everything there is to own. So their word is law. They got the whole darn town tattooed with their dragonflies. Can't even walk a few steps without seeing one. Zach, this dragonfly is a flying serpent. Alsalle hei oikein paljon mitä meni. Mä en oo vielä kuunnellut sun viestiä, sori. Mä oon huono mies. Me oltiin joku murhamysteeri. Ja ei olla taas, me ollaan just kuitenkin niinku lopetettu 2 peliä. Me saatiin Resident Evil Remake valmiiksi, me saatiin Elden Ring valmiiksi, niin kyllä yhden voi aloittaa. The flying serpent owns this town. 2 peliä. Ei olla aloitettu 3. Älkää nyt... Ei voi kääntyä tätin puoleen. Tää olla mun puolella tukemassa tätä hommaa. Sain Eldenin valmiiksi, kyllä sain, noniin. Ja Resident Evil Remakein sain valmiiksi. On 2 peliä läpäisty, niin mun mielestä voi 1 pelin aloittaa. Eikö näin ole? And Pungan's oracle pointed us toward their family crest. Niin, Pungan meidät kertoi The tänne. Clarksons must be deeply intertwined with this case. Melvin, Patricia, I think I've had enough of this frozen world. Mä en oo nähnyt vielä ihan tarpeeksi. Let's head back out to that merciless sun. Kauhean infoahkö ja hirveästi asioita pyörii päässä, mutta kyllä se ilman muuta. Siitä ajan kanssa tuohan se sanomattakin selvää, että uuteen paikkaan ja uuteen ympäristöön niin paljon tulee kuule dataa, mitä pitää muistaa, mutta... Well, what are you waiting for? Mutta hyvä, että jäi kuitenkin hyvä Can't bear to fiilis. spend Hyvä another fiilis second kaikista. down here. 105 tunnissa valmis. Mullakin meni, mitähän mulla olisi, 130-140 meni siinä. Ja kyllä se sitten aika lailla, mä rupesin vaan käyttää mimiktieria bosseissa, mitä mä en jaksanut grindaa. Tai sitten mä sain niitä eka facein tapettua, mistä mä tykkäsin. Ja sitten tuli 2. face, niin oli sille fuck it. Mimiktieri vaan käyttöön. Tuhosi kaiken. Mutta hei, mä kuuntelen sun ääniviestin tässä, kun mä lopetan. Reilu 200 tuntia Eldeniä ja loppua enää, eikä oo missä sä jäette Rootsiin? Mä voin paljastaa heti, oot sä lähellä loppuun. Kova synttärilähetestaus täällä menossa. Vaimo osti mulle pressopannun. Kova.
Tekis mieli kans kyllä melkein joku tollanen pannu hankkia. Luopua tuosta kahvinkeittimästä ja ruveta vaan, tietsä, niinku hipsteröimään. Oispa vaimo, joka ostaisi pressopannu. Eri keepille hei oikein loistavat pelailut siinä. Kiva, kun olit messissä. So, what do we do now, Mr. York? Mr. York? Zach and I will take things from here. Jep. Then what should I On muuten hirveän pitkä jakso ollut taas tää jakso. Mitä hittoa? Tend to your sick wife? I don't know. You're free to do as you please. I'll stop by the sheriff's office when I need your help again. Niin. I suppose that's what I'll do then. It'll sure make Candy happy. Candy happy. But I am the sheriff of this town, so I do intend to get some work done. I know. How about I search for Lisa's body while you're busy? Not a bad idea. Just be careful that you don't get attacked by a barefooted giant. Joo, tää varaus siitä. Hey, don't scare me like that. Tuo on kyllä tosi siis niinku käsinen ihminen. Miten se sanotaan? Se Why do you keep talking about Kovasti. that giant anyway? käsillä elävöittää tätä You keskustelua tosi really paljon. think some giant was responsible for all this? Melvin, don't be silly. Of course I do. Just when I thought you were starting to catch on. Disappointing, to say the least. But how can you be so sure? I want to see some proof. Proof number 1. No niin, nyt tulee faktoja. The footprints that led up to where Lisa's body originally was were made with bare feet. Giant's Mountain tai jotain, en muista tarkkaan sen mestan nimeä. Oot sä sellaista sen Giant Mountainin näköistä, tai oot sä tapellut Giantia vastaan? Ei tiedä, tarviiko sen tapellakaan. Voi olla, että joutuu ehkä tappelemaan, ehkä ei joudu tappelemaan, mutta None of the prints looked similar Now, to spoil those of them, common Peter. insulated boots, and the arches of the feet were visible. The person who carried out Lisa's body must have had very large feet. I'd say they were at least 16 inches. Kuinka paljon on 16 inches niinku senttejä? Ja mikä se on niinku meidän länsimaan? Jos sulla on 16-tuumainen jalka, niin mikä sun kengän numero on sitten? Oispa vaimo, no sekin. Jos muista tulee joskus sun vaimo, niin voisi sulla pressopan. Yes. Pistän Klarnan laulamaan, lähden sormuskaupoille saman tien kyllä. Aamulla kylpytakki päällä ja Merkur-sanomat kädessä ja pannu porisee. Kello tikittää seinällä, kuulostaa hyvältä kyllä. Ja niin pele oikein loistava sinne. Jos yksi tuuma on 2, eli sillä on 40 senttinen, ei oo käsi kuin se jalka. Eikö onko se käsi 40 senttinen? Eikö siis mitä se tarkoittaa? Siis mikä onko se jalka vai käsi sen tuo 16? Okei. Okay. Large feet, eli se on 40 senttinen jalka. Proof number 2. I found fingerprints on the cord of one of the hanging lights in the warehouse. The fingerprints weren't aimed up from below. They were coming directly from the side. Eli se on niin jotenkin... Clearly, the giant moved the light because it was in his way. He pinched the cord with his fingers. Just osti tekton, niin ei tarvitse mitään pressopannua ruveta ostelemaan nyt. Proof number 3. There was nothing else found in the vicinity where Lisa's body was stored. This means the giant carried her out without dragging her across the floor. Mun mielestä siinä oli se joku metalliputki siinä hyllyllä, mitä me ei koskaan saatu. Se näytti tosi out of place, mutta me ei saatu ikinä tutkia sitä. Se oli mun mielestä niinku hämmentävä. En mielestäni, jos siis bossi kyseessä, niitä jättejä on tullut kaadettu joka paikassa, kun niitäkin kierretään jatkuvasti, meinas käy huutamiseksi. Onneksi on rauhoitettu itsesi. Joo, siellä on sellainen But there's only one set of footprints. se on ihan pomo kyllä, mutta se on vähän erilainen. On perseestä kyllä se. The only conclusion I can draw from this evidence is that a barefooted giant standing over 10 feet tall carried Lisa's body out. Jep, ja nyt me etsitään se. That concludes the entirety of my proof. Joo, vaikka miten Objections, kiltti on, Melvin? niin ei tule mitään lahjoja. Kyllä se on mun vuoro ostaa sulle kyllä jotain. But there ain't no way a human could ever be that tall. Have you seen every human alive with your own eyes? Niin, Patrice. Well then, Näin. you need to forget all your preconceived notions when embarking on an investigation. Whether you come face to face with a 10-foot giant or a skeletal gentleman, you always need to accept everything that comes to you with a clear mind. Muistakaa tää. Do that,
Muistakaa And tämä. eventually, the truth will reveal itself to you. Merkur-versiossa olisi kyllä ihan hirveä paikka. Aivan hirveä paikka. You're a smart kid. I'm sure you understand. Well, I'll be damned. I'll be damned! I'm sorry I ever doubted you. Tässä Melvin Woods on Mr. kyllä ämpääpää. FBI Special Agent, sir. A sharp eye Lopeta and taas flawless tää. observational skills. Kaille kanssa oikein loistava. Niin se oli nelinpelimökki, miettii. Mä somesta pikkasen kattelin muutamia. Oliko mukavaa? Varmasti oli. I won't ever question you again. Heck, I'll do whatever you say. That's it, Melvin. I'm glad you finally caught on. Okay, time to go, Patty. Patty. You know this town well, so I'd like you to accompany me from now Nyt on. mennä pelaan keilausta. Patty? Patty? Hämmentävä. Find the flying serpent. Me löydettiin se. Zach, we found the flying serpent. Kyllä. Now we simply need to locate the 10 maidens. Eli lähdetään sinne It's time keilapaikalle. to head on to Alexis's Diner and Lane. Diner and Lane. Ja tiedätkö te mitä, chatti? Tänne paikkaan me menemme seuraavassa jaksossa. Kiitoksia aika paljon seurasta. Nähdään seuraavassa jaksossa. Booyah! Näin se vaan menee.